Kuten tiedätte, Leva ei ole upannut Fortnitea tai ees striimannut pitkään aikaan, mutta tässä videossa mä kuitenkin pelaan Levan kanssa Forttia ja kysytään vähän, että minkä takia se oikeasti enää ei uppaa Fortnitea, onko se lopettanut Fortnitea minkä takia. Käykää pistää tätä mun support-koodin kärkevässä Fortnite, missä sopii seuraa kerran kun meitä Fortnite, niin kuin tiedätte, parasta patukoimaa on täysin ilmatte, vaikka ette yhtään mitä ostaisikaan, käykää meissä pistämään sitä koodia ja eiköhän menettää itse videon pari ja laittaa tykkäys tälle videolle, jos haluat, että Levat alkaa tekemään takaisin Fortnitea. Se muuten vaan. Tapoin yhden. Tapoin jonkun pappispaketin. Nice. Ei, mä tuun kyllä alas. Mä lähdäsin tähän alukseen, joo. Mä kävin ottaa yhden, mä tuun kyllä alas. Tää on liian pelottava mesta. Kun tuo nice. Joka toisessa kohdassa ei voi buildaa, niin mä oon aina ihan solmuttu. Tämä on. Mun talosta pari pihru. Tankki tulos sitten sun boksiin. GLHF. Mikä se ta- mitä tää tankki tuli vaan ajaa mut? Boksiin vaan. En kyllä tiedä, haluatko sä mennä. Älä ehkä mene sinne boksiin, kun toi tankki tulee, se auttaa sua. Ei, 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 ei! Korki, mitä täs? Mitä mä katon? Mä en oo varma. Se menee ihan just kuskiin. Mitä vittua? Kuski, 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 kuski! Tuu nyt tänne! Korkee! Miksei tää kuole? Pikille! Koko pikkukastan koiran veräjä. Voin. Jaa, ei toimi. Mikä toi, miks toi ramppi ei lähtenyt? No sitä miettii Kysellä. Monet. Pink Jack, ei Pink Jack! Ei mulla oo raksaa yhtäkään. Jäi. Ja prefiretti. Onneks Karkin on servulla, kun mä imeskelen niin isoa. No, Karkin niin. Kantaa mua. Mitenpä muuten. Ja ottaa 4 kylläriä lentiä. Mennään tilttyy. Boksii, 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 pitäis olla jo. Kun pitää lootatakin välillä. Kun älä aina vaan tupla veetä. Älä aina vaan tupla veetä. Aivan. Ja laama! Tupla veetin just tämän Max Raksoille. Tiltissä oli lisää vihua, lähetään paukuttaa. Autoa tulee. Ah, näinkin tuu. Rollasi. Rolleri. Tää juoksee meidän eteen tää auto ihan just. Joo. 90. Räätä toi auto. Tää on sitten jotain legit muksuja. Joo. 90. Ja toi auto räätä. Kyllä tehnyt mitään. 90. Siis mä peeketän näitä kohta tässä. Tää on niin kitchenen. Mä ihan just shoppaa vaan. Kringe. Tää on kyllä yks kringe, mistä tulee kringe kostaamaan mun boksiin. Mä feikki choppa. Hyvä. Tää on niin fiksua filmaattinen. Mä hiilaan. Ja mä oon haitissa. Mä imeskelen, mä imeskelen. Boksi! Ei kun mä en nyt kyllä ees osunut. Tapoinko sen toisen Naps. Jo? Tapoin toisen. Nice. Voiks tulla tänne auttamaan meikä poika? I'm coming, I'm coming. Missä kohtaa? Oho. Missä kohtaa sä meet? Mä oon ihan... Mä oon en action. Bull fightiin action nyt mies. Mä voin samaistua tohon tien tunteen. No laitetaan vaan. Siinä on kruunu. Laita kruunu päähän. Mä pistän. Hei, crown win checki. Crown win checki. Okei. Okay. Crown win checki. No ei mulla pindattuna sitä. Paljon kato, sulla oli? Kato. Hyvä. No. Kun 7! Nap. Okay. Grinderi pa grinderi. Laitin voittaja. Kun ei harvemmin näitä matseja häviä. Niin. Sama. Mulla olisi joku 100 kruunu voittoa, mutta ei mahu kruunu päähän, kun on niin viisas mies. Iso pää. Nimenomaan iso pää ja pienet taivet. Eikö iso taivet kans? Mennä auton boksiin vaan. Joo. Mä ländään konepellille ala paukuttaa. Mä oon sitten ihan sika haitista, että... Älä vitsi, mä kuolin. Toinen tiimi tuolta. Tai eikö oo toi toinen äijä vaan. Oo, mä luulin molemmat on tosta autosta. Mä oon pahoillani. Oh. Okei! Otei! Tää mun näköni. Tää on. Otei Karke, näytä niille. Joo, oli tässä näköjään kaksi tiimiä. Joo. No. Jos tän voitat, niin oot maailman paras pelaaja. Oh! Ei pildannu alas. En ollut tällä kertaa Unlucky. Paras.
Miks et sä tapaa ketään niin... levaa? No kun toi oli niin trollattu, kun tossa oli kaksi tiimiä. En mä tiennyt, että tuo TB:llä istuu kaksi äijää piilossa. Glidaa vaan 90. Miten mun bloomi imee? Sä imet niin ton kovaa olevaa. Se on ihan ykkönen siellä takana. Sit sen trendi on kyllä pulleissa. Melkein ei. Lähin karku teille. Tapoin kaksi. Täällä on vielä lisää. Ja sä jätit mut tänne yksin vai? Mitenpä muutenkaan? Joo, skippat. Skidi skippis keissimään. Tässä on kaksi kaveria mun boksissa. No kun mulla on 44 HP tää, mä koitan niin... Mä ajattelin, että mä menehtiin minit ja tuun auttaa, mutta ikävä kyllä, että mä en omista shieldejä. Niin, täältä löytyy. Mä pääsen ihan just avuille. Koitan jaksaa. Etten mä tarvis sua. Okei. Mä muistan ton sitten. Mä, muistan ton sitten ensi fightissa, ton mä en tarvistua. Mä oon niin ounaaja nykyään tässä videopelissä. Tossa. Boksi. Lännä boksi. Mä oon boksis. Hyvä. Mitä vittoa sä... Onks se Ai se on lottos. Mä muistut alas. Oh, sä olit sää. Rollaa vaan mua. Ai tämmönen kräkkää! Kräkkää haitti. Ei kuvaa, sä olit sää. Reboot. Se on seinällä. On katossa. Mammu! Se on oikeesti ykkönen. Mä oon sokee. Mistä äijä on? Tää klippaa. 70 vaihtia. Voitko tehdä jotain? Joo, mä menen istuun hiiliin tähän sen boksin vieren. Mitenpä muutenkään. Mä imeskelen vaan hiiliä, nautiskellen. Mä imeskelen sen hiiliä kans. Mä imeskelen sitä kohta. Ha. Älä nyt liikaa kuitenkaan jää itkoin. Se oli tossa! Mitä vittua? Siis mitä sä teet, Leva? Sä et ole mitään saamassa, ei mulla muuta. Onks sulla tappoa? Ei... No ei ole! No kun ei voi joka päivä... Siis kun ei joka peli voi olla mun kappeli. Kun ei mongraalikaan voita jokasta. Niin, ei mongraalikaan voita jokasta, kyllä mongraalikin välillä leipää heittää. Joo, pidä itellä sen. Menee liian nopeasti mun käytös. Sitäpä. Mullakin oli 6 miniä tossa 2.5 sekuntia sitten. Nyt ei oo mitään. Oli käppihiili, käppiraksat, käppikonfidenssi. Nyt mä oon ihan pelon sekaisissa ihan hiili. Näin ne tilanteet muuttuu. Mä oon boksissa jo. Mä hiilailen. Mä keräilen hiiliä täällä. Naps, no sieltä lisää luuttia, iso sieltä. Mitä aika menne? Glidaa joku vai sitten jos... Joo, glidaa taas. Triplatin kattu! Miten vitussa sä 70 vaihti. Jäi. Ja se pöllit sen! Ammu sitä sen kaveri. Triplatinko tuu taas toikin! Kretti toi sen kaveri tuolla. Tohon noin. Mennään tonne boksiin. Mitä mä näen? Mä triplatinkkaan kaksi äijää. Se pöllit toisen ja toinen. Kyllä sillä toisella. Aiku jaa. Tän. Joo, en mä meen tän kimppuun. Mä oon boksis. Jäi. Hyvä. Mä kuole. Krettäsin tänne yhden. Ei oo hätää. Okei, tuo tiltis fightaa sitten lisää vielä. Tää jäi. Joo, ei kyllä AK me jatko. Kaks reittää, kräkki! Nice. Tuolla näijii. Noi mä fightaa pärään. Tän set. Mä imeskelen nopea yhä. Imase. Ne pärästää nyt sitten. Mä unohdin. Mäkin pädä. Tässä on vielä toinen. Servupeli vaan. Ukraina. Okei. Okay. Onks tää Mali Bukhan? Bukha. Ei vitsi, mennä tänne, se oli tossa toi pädi. Niin se menee. Haittiin kai. Haittiin. Sakelin Malibukha. Sitäpä. Toinen vieläkin glidaa jossain vai? Niin ainakin kriisisuuntaan vissiin glidella. Mä kränkkäsin haiti. Meni vaan sulla kaikki pärii. Rikit. Mut Bertti. Ei. Ei. Mä luulin, että tässä olisi vihu. Jos olis ollu, niin olis kyllä jääny. Älä sä rollaa ei, mua! Mä luulin, että se iso siellä. Tossa talolla. Glidaa. Tää kaikki tulla haittiin. Tulee tuolta. Satane! Mitä vittua? Mä oon fullboxissa. Mitä? Mä en tiedä miten mä skippasin. No sun vuoro klutsata. Tu mä lipsaan. Mun vuoro.
sun vuoro. Mä luotan sun, tää sun näkönen. Mis nää äijät on? Tiedän, ne vahtii sitä korttia. Joo, ne on tos, ne istuu tätä korttia. Sulla on sairaan isot pallit, hyppää boksiin vaan. Big ball. Kyllä kuulit on tömähyksen varmaan. Iai! Lähetään. Iai! Jit! Ja pulos! Ja vankikarkuri, ei oo eka kerta. Mä takasin tuuteen. Loppu leppy! Vahvuuspensa hinnat on noussut sen kuin servullakin. Kusinen Ferrari. Ei sulla pädi oo varmaan. Miten bensa voi maksaa näin paljon nykyään? No sitäpä. Okei. Okay. Haitti. Naps. 25. 90. Siis paljon mulle lähtee boksiin vaan jengi? En mä tiiä. Siu! Voiks auttaa yrittää mennä puutille? Liidu. Voin. Ei hätää. Missä buutti oli? Oikealla. Sä voit uida. Miks nää haluu mua? En mä tiedä, sä oot niin syötävän näköni. No tossa on tankkia neljää jää tossa fightissa. Tää nää lähtee vaan mun perään. Tää on syöllä jos sä oot, että 2,5 palaa. Joo, kyllä pitää yksi kaveri tappaa. Ammu. 70. Siis tossa on kuusi äijää tyyliin tossa fightissa ja ne kaikki tulee mun boksiin.